46 venekuntaa mukana, 5 parasta palkitaan, sitten palkitaan suurimmat hauet ja suurin kuha. Ja ensimmäiseksi jaetaan suurimman kuhan palkinto ja sen on voittanut venekunta Markku Suomala, Janno Kavennus ja kuhapaino komeet 6 kiloa ja 10 grammaa. Ja sitten suurin hauki, samaten kalastajat Jukka Saastamoinen ja Teemu Saari, 6 kiloa 610. No niin, ja sitten voidaan jakaa nämä palkinnot, ja tähän oli Kukkofirman sponsoroima 500 lahjakortti menee venekunta Markku Suomela, Janne Kavonnuslojen kalaseura, haukea 12,875, kuhaa 6 kiloa 10 grammaa, pisteitä 30 905. Ja sitten kakkosena Harri Nikula, Harri Halttunen, Onki Team, haukea 21 kiloa 970 ja ahventa sen verran, että kertoimme yhteensä pisteet 28,720. Ja kolmantena Jukka Saastamoinen ja Teemu Saani, samaten kalastajat, yhteispisteet 20,45. Ja neljäntenä Rauno Aaltonen ja Martti Olkkonen, 15 775. Tuo on Jokeri lippis, niin mä en kättä. Ei juma. Ja sitten viides ja viimeinen palkinto siellä Sami Karhu, Sauli Karhu ja Olli-Pekka Häkkänen, 14 865. Joo. Jokaiselle. No niin, palkinnot loppu siihen ja sitten netistä näkyy taas pisteet ja näin päin pois. Ja sitten OPM